Kyllä tän tulee niin kuin melkein joka puolelta Helsinkiin bussi. Meillä saa tähtitiedettä, ilmaisutaitoa, hyvät työvälineet kaikissa erilaisissa kursseissa. Aika usein käy jossain turhaa aikaa, niin tulee vietettyä musiikkiluokassa vähän soitellessa yksin tai kavereiden kanssa. Jos soittaa tai soitinta, niin voi liittyä orkesteriin ja on pikkukuoroa ja on vähän isompaa kuoroa ja sitten on vähän kamarikuoroa. Meillä on niin paljon kaikki ihania opettajia. Mahtavia, hauskoja, avuliaita ja semmosia tsemppareita. Ja niistä tulee tosi helposti tuttuja. Sellaista opoa kuin meidän koulussa niin ei kyllä löydy mistään muualta. Näin auttaa tosi henkilökohtaisesti. Vuosittainen puurojuhla järjestetään joulun alla. Koulun ruokalassa oppilaat sit esittää jotain omia esityksiään ja tietovisaakin on ollut ja kaikkea muuta. Ja sitten siellä on erittäin hauska yllätys esiintyä joka vuosi. Kyllä. Mä oon itse ollut Kreikassa 7 päivän vierailulla ja nyt meillä oli italialainen 6 päivää. Ja sitten kun on mukaan Comenius-jutuissa, niin pääsee sinne toiseen maahan. Ruoka on älyttömän hyvää, johtuen varmaan ranskalaisesta kokistamme. Yksityinen keittiö, kyllä se saa aikaiseksi. Ja kasvisruokaa saa ottaa kuka vaan. Meillä on käytössä toi sali, missä toimii kaikki pallopelit ja sitten on alasali, missä on punttis, missä voi vähän nostella rautaa. Ja tuossa kävelymatkan päässä on sitten Pirkkolan urheilupuisto, missä on sitten jalkapallokenttää. Niin kuin tosi hyvät kaikki lenkkeilymahdollisuudet. Ja Niin, meidän koulussa on myös kulttuurikursseja. Niitä järjestetään koulun ulkopuolisesti, esimerkiksi street. Niin siinä me tehtiin graffiteja ja käytiin katsoa siihen liittyvää tanssiesitystä ja street dancea opetettiin meille kanssa. Just kaikki ylimääräinen niin sanotusti on mukava lisäys, ettei aina vaan kaikki lukuaineita. Ja sit pystyy sen lukiodiplomin suorittaa kanssa. mun yksi parhaista lukiomuistoista on ehdottomasti vanhojen tanssit vuosi sitten. Sai näyttää hyvältä frakki päälle ja orkesteri soittaa vanhemmat ja isovanhemmat katsoo kyyneleissä, kuinka poika on niin komeena siellä nuoren tytön kanssa.